Tekoälyssä on ollut pitkään se ongelma, että voit tehdä sillä kaikennäköisiä hienoja sovelluksia, mutta niiden saaminen käyttökelpoiseksi on vaikea. No tänään aion näyttää, miten me teemme tekoälyllä sovelluksia ja laitamme ne käyttökelpoisiksi todella helposti. Esimerkiksi tässä on PicScrutiny, joka on itse tekemäni palvelu. Tänne voit ladata ilmaiseksi minkä tahansa kuvan ja tämä etsii siitä piilotiedot. Toimii tosi simppelisti. Napsauta täältä keskeltä Drop Image Here-nappia, valitse kuva tietokoneeltasi, ja se analysoi kuvan ja paljastaa siitä poistetut alueet, mitä on rajattu esimerkiksi, tai muut yksityiset tiedot. Sekä piilotettuja tietoja niin kuin sen milloin kuva on oikeasti otettu, jopa millä kameralla ja tarvittaessa, mikäli kuvaan on upotettu kameran sarjanumero, nekin täältä löytyvät. Ja mikäli kuvassa on GPS-koordinaatit, täältä voit yhdellä klikkauksella katsoa, missä kyseinen kuva on otettu. Osaapa tämä tunnistaa myös monien tekoälysovellusten sormenjälkiä, kuten esimerkiksi tässä kertoo, että tämä on generoitu Confi-UI:llä. Työkalu siis pystyy löytämään todella paljon piilotettua dataa kuvista, alkaen rajatuista alueista ja monista muistakin asioista, mitä kuviin on voinut jäädä. Mutta tällä videolla en itse asiassa halua nyt esitellä teille tätä PicScrutiny-työkaluani, vaan näyttää, miten tein sen, miten sinäkin voit helposti tehdä omia verkkosovelluksia tekoälyn avulla ja julkaista ne vaikka kaikkien käytettäväksi. Nimittäin, jos teen vaikkapa ChatGPT:llä tai Cloudella sovelluksen, miten saan jaettua sen muille? Se ei ole mikään simppeli homma. Ja tässä aion näyttää, miten pystyt rakentamaan tekoälyllä nimenomaan sovelluksen ja jakaa sen kenelle tahansa. Tämä lähti liikkeelle ideasta, jota olen pyöritellyt pidemmän aikaa, mutta minulle sattui tipahtamaan syliin ratkaisu siihen, kun Hostingerilta otettiin yhteyttä ja kysyttiin, haluaisinko tehdä videon heidän palveluistaan. Ja käytyäni hetken läpi sitä, mitä Hostinger tarjoaa, löysin sieltä Horizonsin ja tiesin, että minulla on tässä nyt ehdottomasti jotain, mitä haluan näyttää yleisölle. Horizons nimittäin aika lailla korjaa sen ongelman, mistä äsken puhuin, eli mahdollistaa sen, että pystyt tekemään tekoälyllä sovelluksen ja jakaa sen muiden kanssa simppelinä verkkosovelluksena tai monimutkaisempana verkkosovelluksena, kuten kohta näemme. Tällä videolla näytän, miten Horizonsin avulla pystyt helposti rakentaa oman sovelluksen ja julkaista sen nettiin kaikille muille. Tällaisiaan tarvittaessa pystyy nimittäin lisäämään sitten myös vaikka mainokset, jos haluat oikeasti tienata rahaa sovelluksesi avulla. Lähdetään katsomaan ensin simppelillä esimerkillä ja sitten katsotaan pikkusen mutkikkaampi, jossa teemme oikeasti hyödyllisen sovelluksen. Lähdetään ihmettelemään. Käyttö aloitetaan tulemalla joko ruudulla näkyvään osoitteeseen tai klikkaamalla linkkiä, jonka olen laittanut videon kuvaukseen. Valitse sitten näytöpaketit ja viritä alaspäin, ja täältä voit valita omaan kunnianhimoisi sopivan käyttösuunnitelman. Starter on näistä todennäköisesti suositeltavin. Siihen kuuluu oma sivusto, mihin voit julkaista oman sovelluksesi, sekä sitten sähköpostiosoitteita ja riittävästi AI-kredittejä vähän raskaampaankin projektiin. Voit myös toki aloittaa Explorer-paketilla ja päivittää sitä myöhemmin tai hankkia siihen erikseen oman domainin. Ja kiitos sen, että tämä on sponsoroitu video. Jos lisäät tänne kuponkikoodin WebOpettaja kokonaan isolla, saat vielä alennuksen tästäkin hinnasta. Tili voi ottaa 9 kuukaudeksi tai 18. Kuukausimaksu on luonnollisesti aika paljon alempi tässä 12 kuukauden tilauksessa verrattuna 1 kuukauteen. Lisäksi ilmainen domain sisältyy vain 12 kuukauden tilaukseen, jolloin se on todennäköisesti kannattavampi näistä kahdesta. Seuraavaksi voit luoda tilin käyttäen joko Google-tiliä ja kirjautua sillä, tai sähköpostiosoitteen salasanaa ja valinnaista puhelinnumeroa. Tämän jälkeen pääset suoraan Hostingerin Horizonsiin, jolla voit lähteä luomaan tekoälyllä suoraan omaa verkkosovellustasi. Tai voit siirtyä ylälaidasta Hostingerin dashboardiin. Tässä esimerkiksi haluamme tietysti aloittaa luomalla oman verkkosovelluksen. Tämän avulla nimittäin voit ilman koodausosaamista vaan kuvailla ideasi ja saat minuuteissa valmiin mobiilioptimoidun verkkosovelluksen, verkkokaupan tai sivuston, halutessasi myös sisäänrakennetuilla tekoälyominaisuuksilla. Perusperiaatteet ensin. Katsotaan todella simppelin appin rakentaminen ja julkaisu, ja sitten katsotaan vähän monimutkaisempi, mistä ehkä oikeasti on jotain hyötyä. Mä annan tänne promptin siitä, mitä mä haluan sen sovelluksen tekevän. Ja kerronkin tässä, että haluaisin rakentaa simppelin kuvanrajaussovelluksen, jolle annetaan kuva ja se rajaisi sen kerralla muutamaan eri kuvasuhteeseen, mahdollisuudella säätää. Lähetän tämän sitten eteenpäin. Tässä kohtaa tapahtuu jotain erittäin mielenkiintoista. Hostinger nimittäin rakentaa tämän verkkosovelluksen minulle kerralla ja sen jälkeen antaa minun julkaista sen omana verkkosivuna. Ja kuten huomaamme, se ymmärtää täysin suomea. Se lähtee vastaamaan minulle suomeksi ja pystyy rakentamaan minulle tämän sovelluksen täysin suomen kielellä komentamalla. Koodia ei tässä varsinaisesti tarvitse ymmärtää, mutta rakentamisen aikana näet, miten tätä koodia tuotetaan. Ja jahka kaikki on valmista, voit myös tutkia ja muokata sitä käsin näin halutessasi. Ja näin sovellukseni on valmis. Tässä ei mennyt muutamaa minuuttia pidempään. Ja tämä onnistui tekemään tästä visuaalisesti myös aika tyylikkään ja nimeämään sen hienosti rajaamoksi. Kokeillaan tätä sovellusta. Sitä voi nimittäin testata suoraan tässä. Tässä esimerkiksi minulla on yksinkertainen puudata kuva tähän kohta. Napsautan sitä ja poimin kuvan tietokoneeltani. Esimerkiksi tässä yhden kuvan pahasta kuningattaresta. Ja kuten näemme, se tekee minulle 3 erilaista rajausta siitä.
Näissä rajauksissa pystyn hienosäätämään, kuinka paljon sitä rajataan. Esimerkiksi tässä 16.9 tietysti ei ole paljon rajausvaraa, mutta sitten esimerkiksi tässä pystysuuntaisessa on jo paljon enemmän, samaten tässä 1:1 versiossa. Näissä on myös zoomikytkimet, millä voin tarvittaessa lähentää tätä, jos haluaisin jossain rajauksessa tehdä esimerkiksi tällaisen zoomatun version. Voin lopuksi komentaa tallenna kaikki, ja kaikki 3 kuvaa ladataan tietokoneelleni. Verkkosovellus toimii oikein hyvin. Mikäli haluan, voin tämän jälkeen hienosäätää tätä, mutta menemme kaikkeen siihen myöhemmin. Tässä kohtaa olen täysin tyytyväinen tähän sovellukseen, komennan ylhäältä publish eli julkaise. Tässä menee pieni hetki. Ja ehkä se on valmis, saat valita miten haluat tämän julkaista. Voit julkaista tämän väliaikaisella täysin ilmaisella domainilla, eli esimerkiksi tässä se tarjoaa minulle tällaista peru-locust-numerosarja.hostingersite.comia tai mahdollisuutta liittää tätä omaan sivustooni. Palaamme tähän jälkimmäiseen myöhemmin. Tässä tapauksessa valitsen tämän ylimmän valitsemalla View Site. Ja täältä kuka tahansa pääsee tälle sivustolle. Pointtihan tällaisessa sovelluksessa totta kai on se, että pystyn täsmäkoodata tiettyihin käyttötarkoituksiin erittäin nopeasti sovelluksen ja julkaista sen suoraan verkkoon kaikkien käytettäväksi. Tämä sovellus on nyt suoraan netissä. Palataan kuitenkin takaisin Hostingeriin. Tämä sovellus oli simppeli esimerkki, katsotaan hieman monimutkaisempi ja tehdään sen kanssa muutama hauska juttu. Valitsen täältä sivusta valikon ja komennan itseni takaisin Hostingerin dashboardiin. Täältä voin lähteä tekemään monenlaisia juttuja, luomaan kokonaisia nettisivuja ja muuta, mutta haluan nyt luoda verkkosovelluksen ja haluan tehdä sen vähän fiksummin. Ensinnäkin tältä sivupalkista löydän nyt Horizonsin ja valitsemalla tämän pääsen näkemään sivut, mitä olen luonut. Olen tässä itse asiassa luonut jo useamman sivun. Uuden sivun luomiseksi voisin täältä valita nyt Add Website. Mutta nyt en halua tehdä uutta verkkosivua samalla tavalla kuin äsken, haluaisin tehdä sen vähän fiksummin. Tätä varten hyppäsinkin itse asiassa Cloudeen ja pyysin sitä, että haluaisin rakentaa verkkosovelluksen, joka etsii piilotettua dataa kuvista. Kerroin tänne, että erityisesti yksi, mikä minua kiinnostaa, on tuo PNG-kuvien piiloinformaatio, ja käskin tätä etsimään, mitä muita tällaisia juttuja olisi, mitä kuvista pitäisi pelastaa, mitä piilotietoa niissä on. Tämän jälkeen tämä etsi minulle kaikennäköistä informaatiota, mitä piilodataa kuvissa voi olla. Sitten käskin tätä, että haluan tehdä tuon sovelluksen, ja että sen pitäisi luoda minulle prompti, millä toinen tekoäly voisi luoda tämän erittäin yksityiskohtaisen sovelluksen. Ja se teki. Tämä totta kai olisi voitu tehdä muillakin tekoälyillä, mutta idea tässä on se, että pyydän toista tekoälyä rakentamaan minulle promptin, jolla Horizons voi minulle rakentaa sovelluksen, ja tällä tavalla saan valtavan monipuolisen promptin, minkä voi sitten viedä Horizonsille. Kopioin tämän promptin tästä ja palaan Horizonsiin. Täällä komennan seuraavana Add Website, ja sitten liitän tuon äskeisen promptin, minkä Cloud teki minulle tähän kenttään, ja napsautan lähetä painiketta. Jonkin aikaa mietittyään Horizons on pystynyt toteuttamaan minulle tämän erittäin tarkasti speksatun sovelluksen käyttäen Clouden luomaa promptia. Tämän jälkeen palasin Cloudeen ja kyselin siltä vinkkejä, miten voisimme lisätä havaitsijan, joka tunnistaa tekoälyn käytön kuvissa. Ja luonnollisesti pistin sen kirjoittamaan itselleni promptin, minkä voisin viedä Horizonsille. Horizonsissa annoin tämän jatkopromptin tänne, jotta tekoäly kehitti työkalua eteenpäin. Sitten annoin tälle testikuvia, joissa oli piilotettua informaatiota ja neuvoin tälle, mitä sen pitäisi näistä löytää, jotta se voisi koodata sen mukaan tähän työkaluun. Lopulta minulla oli valmiina Image Forensics-työkalu, joka pystyi havaita kaikennäköistä piilodataa. Esimerkin lopullisen version käytöstä näit videon alkupäässä. Tämä on kuitenkin hyvä paikka, missä testata sovellus ennen kuin lähdet sitä julkaisemaan. Jos sovellus ei pelaa oikein, totta kai sitä ei kannata vielä julkaista ja kannattaa pyytää chattiin korjauksia. Seuraavana on aika julkaista sovellus, eli jos kaikki pelaa kunnolla, voit valita ylhäältä Publish. Tämä sovellus on jo kertaalleen julkaistu, olen itse asiassa julkaissut sen aikaisemmin tämmöisellä lyhyellä osoitteella, joten tässä tapauksessa voisin valita täältä, että haluan päivittää muutokset. Kun muutat sovellusta, julkaistu versio ei päivity ennen kuin erikseen julkaiset täältä muutokset. Mutta nyt en halua tehdä vain sitä, haluaisin laittaa tälle kunnollisen www-osoitteen. Komennan täältä Connect Domain. Domain-optiohan näkyi äskenkin yhtenä vaihtoehtona. Kun haluat kytkeä tähän oman domainin sovellukseen, sinulle avautuu yksinkertainen prosessi, missä voit valita, minkälaisen www-osoitteen haluaisit tähän kiinnittää. Tekoäly analysoi automaattisesti sivusi ja tarjoaa sinulle muutamia vapaana olevia osoitteita. Näissä näkyy myös, millä hinnalla nämä saisi. Huomioihan, että nettiosoitehan koskaan ei tietysti ole ilmainen, joten näistäkin joutuu jotakin maksamaan. Näistä osa on todella halpoja, niin kuin picscrutiny.com olisi vain sentin ensimmäiselle vuodelle ja 19,90 nähtävästi sen jälkeen. Poimin täältä haluani, tai voin kirjoittaa tänne toki omani. Valitsin sitten Next. Mikäli käytössä oli Explorer-suunnitelma, tässä kohtaa domaini pitää ostaa. Mikäli taas otit starterin tai isomman, et joudu maksamaan erikseen domainista.
Tämän jälkeen täytyy myös rekisteröidä nettisivu normaaliin tapaan. Tämän jälkeen sinut palautetaan vielä tänne sovellukseen. Huomioi, että tämä sivu julkaistaan vasta kun vahvistat sähköpostistasi olevat viestit tähän liittyen. Ja nyt julkaisu on valmis, eli jos suuntaan tähän kyseiseen osoitteeseen, löydän työkaluni sieltä ja voin lähteä käyttämään sitä. Tämän vaikeampaa ei ole rakentaa itsellesi tekoälyllä omaa verkkotyökalua, johon kuka tahansa voi päästä käsiksi. Jos itsekin haluat käyttää tätä, suuntaa osoitteeseen pigscrutiny.com ja löydät tämän sieltä. Hostingerin alla pyörivä tekoäly vaikuttaisi aika hyvältä. En itse oikeastaan löytänyt, mikä tekoäly siellä tarkalleen pyörii, mutta koodia se tuotti erittäin toimivasti, joten voidaan pitää yhtenä tämän hetken lippulaivamalleista. Hostingerin käyttö ei totta kai ole ilmaista, mutta oman www-sivusi saaminenhan ei ole ilmaista missään. Hostinger on kuitenkin eurooppalainen tarjoaja, joten sitä voi pitää tässä suhteessa suhteellisen luotettavana vaihtoehtona. Ja muista käyttää totta kai linkkiä, minkä löydät videon kuvauksesta ottaaksesi palvelu käyttöön tukeaksesi kanavaa. Ja jos haluat vielä alennuksen, web-opettajakoodi kannattaa muistaa ostovaiheessa, sillä tavalla hinta pienenee entisestään, mikä tekee tästä oikein hyvän ajan lähteä tekemään omaa verkkosovellusta. Eli jos haluat lähteä tekemään nyt omaa verkkosovellusta ja julkaista sen eteenpäin, Hostingerilla saat kerralla tehtyä sen sovelluksen tekoälyä käyttäen ja sitten julkaistua sen myös oikeaksi www-sivuksi. Ja ehkäpä lisättyä sinne myös mainokset ja sillä tavalla taittua jotain tienistiä sen avulla. Ja mainittakoon vielä, että Hostingerin avulla voi rakentaa kokonaisia verkkokauppoja myös, eli ei siis pelkästään yksinkertaisia sovelluksia. Toki näihin voidaan kytkeä noita sovelluksia tuodakseen esimerkiksi liikennettä verkkokauppaan tai verkkosivulle myöskin. Jos otat Hostingerin käyttöön, tee sen videon kuvauksesta löytyvällä linkillä, sillä tavalla tuet myös kanavan toimintaa. Oikein paljon kiitoksia tämän videon katsomisesta, toivottavasti siitä oli hyötyä. Webope kiittää ja kuittaa.